No niin, nyt tosiaan perjantai ja työpaikalla on ja meillä on tänään talo suljettu ja huomenna ollaan suljettuna. Meillä on tämmönen tykypäivä, tai siis viikonloppu. Me mennään koko duuniporukan kanssa tänään tonne Pyhtäälle ajelle karttingiin ja mennään mökille. Ja ollaan huomen mökillä ja sit sunnuntai tullaan backiin. Menee se viikonloppu sitten siinä. Eipä oikeastaan kummempaa. Katsotaan, jos otetaan jotain pientä settiä, jotain koostetta tosta viikonlopusta. Tsekataan, mulle tuli tossa Chaseriin eteen isot jarrusatulat. Tilattiin sitten Mamasanin kautta EBC:n etujarrulevyt ja palat. Eli tosiaan IS350 isot etujarrusatulat on kyseessä. Ja siihen tulee adapterisarja sitten Jenkeistä ja niillä saadaan ne sitten tuohon Chaseriin kiinni. Mut käydä kurkkaan noin satulat. Joo, eli tuossa oltiin muhun sähköpostitse yhteydessä ja tarjottiin siis isoja satuloita ja kerrottiin, että miten saa ne tuohon kiinni. Ja ajattelin, että käy lunastaa pois ja hoidetaan sitten vähän päivitystä tonne eteen. Siinä olisi niinku satulat ja nämä menee sitten puhallettavaksi ja siihen tulee sitten värit päälle. Nelimäntäiset on kyseessä ja verrataan vähän, että minkälaiset siellä nyt on. Siellä on tosiaan nyt kaksi mäntäiset kiinni ja sitten nämä tulee tilalle. Hahmottaako tosta mitenkään? Mut joo, täyttää sit mukavasti ton 18-tuumaisen vanteen koon tuolta sisältä. Mut siitä sitten erillinen video, kun mulla kaikki hilppeet, tilasin tiivistesarjatkin alkuperäiset Toyotalta ja vaihdetaan sitten maalauksen jälkeen kaikki tiivisteet kans tonne mäntien ympärille. Meitä kuusi äijää lähössä ja lähdetään tällä El Grandilla. Täällä siis hyvin tilaa, mahtuu hyvin. Siellä onkin jo vähän tavarakyydissä. Aloitetaan täällä mätöillä vähän. Noi, siellä oli muu. Ai. Nyt on safkat vedetty ja sitten kaikki kamat kyytiin ja lähdetään sitten rullailemaan eteenpäin. Siinä on kyllä varsin mukava ja tilava tila-auto. Takavetonen tää on 2,5-litrainen. Koko jengi kasassa ja nyt lähdetään ja saavuttiin tänne karting-mestaan ja mennään ajelemaan nyt kartingiin. Nyt on ajovarusteet päällä ja lähdetään ajella. Nyt on lämmittelykierrokset vedetty ja noilla lukemilla kolmas tällä hetkellä, mutta seuraavaksi sitten aika-ajot ja sen jälkeen skavat. Se olisi nyt aika-ajojen vuoro. Siinä on meidän aikaa ja suoritukset ja tiukkaa settiä tiedossa, 25 kierros tulee meillä tuo kisa ja tällä hetkellä kolmas, eli mä oon tuo kakkonen, eli kolmannesta lähtöruudusta. Nyt se sitten itse kisan aika. Teknisiin ongelmiin, niin sen takia se tippui sieltä kärjestä, mut periaatteessa niinku tokavika, mutta silti kolmas. Mut joo, nyt on niinku karttingajat
tehty ja vedetty ja lähdetään tää pikkuhiljaa tonne mökille päin ja tsekataan sit minkälaiset menoo siellä. Kohti pystää kynttissä tossa testissä. No niin. Ferrari, millä on ollut. Thanks, man. Siinä on Jere kanssa tällä hetkellä tiukka bilismatsi käynnissä. Jerellä on käsipallotilanne ja tsekataan mitä nyt seuraava lyönnin aikana tapahtuu. Nää kööt on vähän huonoja. Oho, nää kööt on vähän huonoja. Täällä ei ollenkaan sitä, onko se nyt kiksipintaa vai mikä toi on nimeltään. Eli vedetään pelkällä muovilla. Jere ampasee käsipallo siitä. Katsotaan kuinka käy. Ei mennyt sisälle! Oliks paineita? Ei yhtään. Mulla toi kutonen tossa vielä. Isketäänkö se tosta vallin kautta sisälle? Ei ihan no, mennyt. Oliks ei painetta? Ei, no, painetta on täällä. Noni, käsipallohan sieltä irtosi. Kasi sinne kulmaan. Siellä on. Sieltä tulee seuraava haastaja, itse mestari. Tsekataan tota Jalle aloituslyönti tässä. Ei paineita. Ei ollenkaan. Toihan oli joku vauvojen maailma. Otetaan täällä. Ota uusiksi. Nyt. No niin, hyvä aloitus. Pakka levis hyvin. Safkat nyt vedetty ja jäi kuvaamatta minkälainen ilta. Iltasafka meillä oli tossa, mutta nyt meillä on paljon tossa lämpömässä ja kohta pitää laittaa sauna lämpimäksi. Kokeillaan miten lämmin tää vesi tässä on. Tää on semmoset 40 astetta aika lailla. On lämmin vesi. Kyllä kohta kelpaa tänne tulla istuskelemaan. Siellä vielä tuli. Pesässä pitää tuoda vähän lisää puuta tonne. Käydäs hakee. Tuosta säkkiä. Saadaan vähän lisää lämpöä ja lämpö pidettyy yllä. Sinne pesää vaan. Ei se oo kohta vaan ottaa vaatteet pois päältä ja mennä tonne pulahtaa istuskelemaan ja pari bissejä ja siinähän se ilta sitten aika lailla vierähtää ja jutellaan sen semmoista ja ei siinä oikeastaan muuta kuin me varmaan palataan sitten aamusalla. Mä en ota nyt enempää videoa, niin jatkellaan huomenna. Kaikki selvisi yön yli. Ei tässä oikeastaan nukuttu, tullut pari kolme tuntia enempää. Mennään tässä Jereka ABC:ltä hakee kahvia ja sitten jotain muuta siinä samalla. Nyt on mätöt haettu ja lähdetään ajelemaan takaspäin ja katsotaan mitä päivät tulee tullessaan. Meillä on jotkut talviolympialaiset tänään. Jokainen on keksinyt yhden lajin ja vielä ei tiedetä, että mitkä lajit on ja mitä me joudutaan tekemään. Se selvii sitten tuossa päivän mittaa, kun starttaa niiden osalta. Mutta jos niistä joku koostee sitten myöhemmin kanssa ottaa tällä videolla, niin katsotaan mitä tulee. No niin, nyt on kello sen vertaa, että ollaan vedetty safkat ja meillä alkaa nyt nämä mökkiolympialaiset ja katsotaan ihan kohtapuoli, että mikä meidän ensimmäinen laji on ja kenen se on ja miten suoriudutaan. Mökkiolympialaisten ensimmäinen laji. Homman nimi on sellainen, että viivalta otetaanko 5 palloa. Yritetään heittää tonne kiuluun. Sakkolenkki jokaisesta ohimenneestä. Sakkolenkki on viivalta tänne. Tästä täytyy juoda mukillinen olutta ja sitten hakee taas vauhtia viivalta. Eli jos heittää 3 ohi jokaisen rundin keskellä, niin kuppi olutta naama. Aika alkaa nyt. Neljä sakko muki tuolta, yksi kiskasu, sit rundi täältä. Uuden kupin kimppuu. Paljon se laitat. Se on vähän kuohu niin paljon. Vauhti vaan. Ootsä ready, Juhis? Niin, mullahan on janoet oikeesti, mä heitän kaikki tonne skuumeen. Kohta janottaa! Oi. Toinen kierros. Ei oo jää. Toi märsä juoksut. Tekniikka-hakeet. Suoraan. Tää onkin paraolympialaiset. A few moments later. Oh! Woo!
Aika alkaa nyt. Ui. No toi, kyllä. Ui. 3. Ja aika. Siihen tuli pohja aika. Jere lähtee heittämään ja... 5 kierrosta! Jere kiskasee. Ja sinne meni. Jere, loppuun asti, loppuun asti. Aivan kivi kova vittu maha itselle. Aika. Laatat. Aivan jäätynyt. Neljäs. Oliko neljäs mukaan jo? Alle 5 minuuttia. Oli. Mä laitoin sulle niin laihoin mukaan. Aika. Ai se oli nopea. Meniks mukaan 4? Meni. Jere asettelee tuolla, mutta vielä ei tiedä, että mitä tosta joutuu tekemään, mutta tsekataan ihan kohta. Heitetään 3 palkoa pystyssä olevan, niin niitä ei saa kaataa. Ja mihin pitää tähdätä, niin on noin maassa olevat pölkyt, sivuissa olevat, ne muodostaa V-kirjaimen. Eli roomalainen numero 5 pistettä. 1 piste tulee tästä. Pisteen saa silloin, kun klapi makaa sen päällä. Tuolla, missä on vähän isompi linnoitus, niin sieltä saa suoraan 10 pistettä. Jos yksi klapi kaatuu, niin se on -5 pistettä ja kaljatölkki. Kato. Ei melkein. Ai. Arvo, kaljakutsu. Se 10 pistettä. Kyllä tosta menee, joo. Ehdot. Menee tässä pisteitä, jos mä kaadan nyt tän ja... Joo. Yhdestä pöllistä piton. 10 pistettä Juhiksella. Hyvinkään Halon edustaja. Ei vittu. Jes, se vanha heittonorsu. Tällä pisteellä pääsee jo kakkossia. Sitä mä haen. Ei ollut kaukana. Huu, 1 piste. Jesse laji lähtee käytiin. Täällä vähän pimeätä tullut, mutta... No niin, ensin tarjotaan 2 vapaaehtoista. Mä voin olla. Siinä on 1 ja toinen. Totta, kapteenit, valitkaa joukkue. Toni. Sit sä valitset. Jere. Jenny. Okei, nyt mennään tonne. 2 tiimiä. Ja Toni ja Mölsä meikä tiimissä ja sit Jalle, Jere ja Jesse painaa toisessa. Sinne ei saa katsoa pussiin, käsi sinne. Otat yhden sieltä. Ai sisat! Ei! Alkopussi, mitäköhän siellä on? No niin, sitten jokaisella on 2 pulloa. Nyt voitte katsoa, mitä saitte. Joo. Salmiakki kossua ja Jallu. Finlandia ja Jallu, ei. Finlandia. Härkälimu. Ja Jallu, ei. Jekku. Ja sitten on, kyseessähän on siis pari viesti. Elikkä homma lähtee siitä. Meillä on 2 joukkuetta. Tässä on lähtöviiva. Pullo auki, pullo naamariin, mökki ympäri, läpsystä seuraava saa ruveta juomaan. Sitten kun pullo on tyhjä, mökki ympäri, läpsystä seuraava, sama homma ja 2 kierrosta ja kumpi joukkue voi ensimmäisenä täällä, niin voittaa. Hyvä, no hei! Äkkiä! Ei! Toni! Hyvä Toni! Painaa! On se ottaa vaarallista. Sitä tää on. Yhdellä. Tää jaloviina ei oo kyllä mun juttu. Vittää oikein millään. Let's go! Jesse on joku tappi. Anna mennä! Kova! Hyvä taktiikka. No niin, nyt pitäis tyhjät.
Ei se ollutkaan ihan helppo. Ei ollut. Jes, vittu. Ai ai. Jere lähti. Sieltä tulee. Toni lähtee. Sinne kiskas. Hyvä Toni! Jää taklaamaan. Eli ykköset teille ja kakkoset meille. Hyvä skabaali. Hyvä laji oli. Viides laji äsken oli meillä frisbee-heittoa ja siellä oli niin pimeät, sitä me ei kuvattu. Mä nyt olisi kuudes laji, eli mun keksimä, ja tsekataan ihan just nyt, mikä se laji on. Viimeinen laji tultiin sisälle, eli se mikä meidän tehtävä on, me kellotetaan aikaa. Me istutaan tässä pöydän ääressä ja lähdetään rullaamaan tätä vessapaperia itteen päin, siellä on vesilasi. Ja jos se vesi skippaa sieltä yli, niin vessapaperi siinä tapauksessa halkee. Käytännössä kaikki mitkä jää tänne puolelle lasiin, miksataan sulle tänne tuoppiin ja se juodaan kellolla alas. Ja jos sä saat sen vesilasin ihan tähän ittees, eli sä pääset vesilasilla ohittaa kaikki tästä, niin sä vedät koko tuopillisen olutta ja se kellotetaan. Ootteko valmiita ja... Onko sitten, sit kun sä, jos sä jäät johonkin tähän, niin... Jos se vaikka katkee tähän, lasi jää tähän, niin se on nää tästä eteenpäin. Joo, mut... Shotti, mitä tää onkaan? Jotain vodkaa on meillä, tai sitten raaka kananmuna. Saa valita, kumman siitä sekoittaa tuohon tuoppiin. N-Y-T, nyt. Ei vittu. Se on kaikki, Jere. Rupee miksaa sitä, aika juoksee, aika juoksee. Ei siis ihan tästä. Ja juomalasi on siellä. Mä toisin, sit olis näin. No niin, tuu mitään teknisiä keskeytyksiä, älkää nössöökö. 45 sekuntia mennyt. Viimeisenä tulee ne kananmunat sieltä mukavasti kurkusta alas. Hyvä Jere. Jere meni kokonaisuudessaan 1:15. Tosi kova suoritus. N-Y-T nyt. Ei vaan toi on mahdollista. Toi on mahdollista. No niin joo. Ihan suoraan kaikki. Kyllä sitä vähän olisi. On noin, että sanotaan, että täytyy. Sit kun on lasi on niin ohi. Oi vittu, tulee laatte, kun on tossa paketit nenässä. Yrjö haluu jo. Jesse lähtee suorittamaan. Se on valmistautunut tätä varten. Hoijapa jallapa jallapa! N, Y, T, nyt. Sinne lähti. Nyt lähti hakemaan voittoa. Nyt lähti hakemaan voittoa ja vodkat menee siihen tuoppiin. Vodkat menee. Nyt tulee. Nyt lähti, oi jumakautta! Wow! Nyt on pohjan 20 sekkaa! Linnun maito. N, Y, T, nyt. Nyt lähtee, sama taktiikka, vodkaa lähtee. Nyt lähtee, maidot vielä! Kovaa settiä, no niin, ja kiskase! Hyvä. Ai, 5 sekkaa! Mä pystyis kattoo. Ja tyhjää! Ja toi nyt on niinku ihan... 600 osaa jäi, 600 osaa! Okei, mä hävisin. Tiukka skaba. Se oli paljon liikasempi homma, mä hävisin tän. Noni, nyt on keksiä itte vuorossa. Mitkä fiilikset? Ei mitään, meillä tällä hetkellä Jessen kanssa semmoset pisteerot kärjäs, et... Jos mä häviin, Jesse voittaa olympialaiset ja jos mä voitan, niin, tai jos mä saan nopeamman ajan, niin sit mä voitan olympialaiset. Tsekataan. Tiukkaa on. Aika alkaa nyt! Ei pöydälle! Pankki on nähtävästi kautta.
Yes. Ei vuoda. Oi! Juominen. 15.98, helppo voitto. Maailman ennätys. Miltäs tuntuu? Helpolta. Nyt on mökkiolympialaiset vedetty. Nyt lähdetään lämpimään paljuun ja jatkellaan huomenna videoparissa. On moro. No niin, yö nukuttu hyvin ja nyt on uusi päivä ja lähdetään nyt talolle päin eli firmalle ja sieltä lähdetään kotiin päin ja pääsee sitten kotosalle vielä viikonlopun viettoon. Kello tällä hetkellä 12:30 ja ollaan nyt siivottu mökkiä ja liikutaan ihan kohta puoli. Mut semmonen viikonloppu takana.